Timmermalm on Vantaan länsiosassa Askistossa sijaitseva 68 hehtaarin luonnonsuojelualue. Timmermalmin maisemassa vuorottelevat pohjois-eteläsuuntainen kallioselänne, sitä reudustavat kuusivaltaiset rinnemetsät sekä Laakson pohjan puron varren suo- ja lehtoalueet. Laakson pohjoispäässä on tervanleppäkorpea, joka vaihettui eteläänpäin tultaessa muiksi korpityypeiksi ja kosteaksi lehdoksi. Laakson painanteen eteläosasta löytyy pienehkö neva. Timmermalm on Vantaan parhaimpia liito-orava-alueita. Alueella vierailee myös säännöllisesti hirviä ja valkohäntäkauriita. Linnuista tyypillisiä ovat metsälajit sekä kolopesijät. Moikka! Mä oon Tuomas ja mä oon nyt oppaana täällä Timmermalmin luonnonsuojelualueella. Ja lähdetään tutustumaan tähän metsään vähän syvemmin mun opastuksella. Ja aloitetaan menemällä tohon suuntaan ensin. Vitsi, mikä paikka. Näyttää ihan kuin joltain viidakolta. Vilkaseppa noita lehtiä tossa veden alla. Niissä on pelkkä ranka jäljellä. Ihan täysin syötyjä. Sellaisia lajeja muuten, ketkä niitä syö tossa veden alla, on muun muassa siirat, vesiperhoset, jotka elelee niiden itse tekemissä kopissaan, ja plankton, mitä tossa kuhisee parhaillaan tosi hurjasti. Lähdetäänpä seuraamaan tuota puroa, mikä tosta suosta lähtee. Ai, että tällaistakin täällä suojelualueen laitamilkin löytyy. Talousmetsän tunnistaa näistä sahatuista kannoista. Kun täällä kulkee, niin täällä on paljon hakattuja riukuja ja vesoja, joilla pidetään tää maisema avoimena, että nämä itse puut saa kasvaa. Ja nämä puut itsessään, ne on tasaikäisiä, ne on samankorkuisia ja ne on tasaisen etäisyyden päässä. Eli yhtäältä ihmiset hakkaa metsää ja toisaalta ne myös sit suojelee metsää. No nyt se vaikuttaa lupaavalta. Onpas täällä paljon sammalia, sekä tuossa vedessä että maalla. Ja tuossa tommonen maksasammalmattakin vielä. Hei, lahopuuta. Sieltä voi varmasti löytää elämää. Mennäänpä katsomaan. Lahopuu on tyyli yksi Suomen tärkeimpiä monimuotoisuuden ylläpitäjiä metsissä. Sitä on tällaista kaatunutta lahopuuta,
mutta myöskin tuommoista pystyykin kuollutta. Kaikilla on tärkeä rooli. Ne pitää sisällään kaikenlaista elämää. Ja tätä lahopuutakin on sitten eri asteista. Et osa siitä on paljon tuoreempaa ja osa sitten taas paljon pitemmälle hajonnutta. Ja kaikkia niitä varten on sitten erilaiset eliöt, jotka niissä elää niitä tarttee. Lahopuussa elää erityisesti kääpiä, eli tämmöisiä sieniä, jotka sitä syö. Ja se sienen rihmasto on täällä tämän puun sisällä ja ne hajottaa tätä puuta. Kääpiä kannattaa katsoa puuta ylöspäin, että myös kaatuneen puun alta. Ne elää tosi erilaisissa paikoissa. Osa niistä on erikoistunut just tietynlaiseen puuainekseen, että osa tosi paljon hajonneempaan ja osa taas sitten paljon tuoreempaan. Ja eri puulateihin myös. Eli eri kääpät vähän kuin tekee tilaa myös toisillensa sen puuaineksen lahoamisen mukaan. Kääpiä on sekä yksi- että monivuotisia. Ja tässä meillä on tämmöinen monivuotinen pökkelökääpä, vähän pehmeä tästä pinnalta. Ja tässä me huomataan sen vuosirenkaita, joita aina kertyy vuosi vuoden jälkeen lisää. Kääpät voi elää myös todella vanhoiksi. Ja täältä Timmermalmista on löydetty yli 60 kääpälajia, joka tarkoittaa, että täällä on hyvin paljon erilaista lahopuuta sitten kääville syötäväksi. Noin 400 miljoonaa vuotta sitten kivihiilikaudella maata peitti jo laajat metsät, mutta silloin ei vielä ollut lahottajia. Eli ei ollut mitään eliöitä, joka olisi hajottanut näitä puita. Ne puut ei sinne hajonnut, vaan ne vaan niinku kaatui toisensa päälle, luoden semmoisen läpipääsemättömän ryteikön. Ja ajan saatossa päätyi sitten maan alle ja kovassa paineessa loisit nykyiset fossiiliset kivihiilikerrostumat. Mutta sitten tapahtui jotain. Nimittäin lahottajat ilmaantui maan päälle ja ne alkoi lahottaa näitä puita siten, että ne ei enää jäänyt sinne maan kerroksiin. Ja silloin samalla kivihiilen syntyminen myös lakkas. Ja nyt matka jatkuu. Jopas alkaa ramasta. On hyvä hetki pistää retki päätökseen. Kiitos, kun olit mukana. Ja kiitos, metsä. Arvon tekin ansaitsette Vantaan kunnassa Vehreässä. Ja sinne siellä. Oo cool, oo siisti. Myös lähiluonnossa. Ja menkää lähiluontoon. Mä jään tänne nyt päiväunille. Se on moro.